Ei muuta kuin suoraan toimintaa. Mä oon tässä matkalla Pleetarin luokse hakeen uusia osia Satsumaa. Ja kiitos Seppo Taalasmaalle vihjeestä, että kyllä venttiilitkin voi vaihtaa. Joten otin ne jo irti tuolla ja katsotaan, että jospa ne olis alavat, niin vaihdetaan samalla. Ja mulla on toi hyvin vahva tunne siitä, että jos sylinteri tai mäntä lentää hevon vittuun, niin sylinteri kannelle kannattaa ehkä tehdä jotain. Et toivottavasti semmonenkin on myynnissä. Ostetaan sekin pois ja koitetaan tänään saada sitä konetta kasaan. Teikkaan tällä paskakasalla hetkeen ajelta. Nyt varmaan joudutaan vähän ajeleenkin. Mä meinaan Satsumaa ajoittaa enää kolmatta kertaa lyhyen ajan sisään. Päästellään sitä vähän ralliin vaikka. Tai näin semmonen toive mulla on. Toki ei kai poishan silläkin varmaan varovasti ajaa, että tarvis 200 joka kerta vetää. Joo, niin pitäisköhän meidän heittää toi PV:kin kyytiin samalla. Kerrankin ollaan täällä päin. Ne vaan. Ja sitten tuulaamaan rahaa ja kuuntelee vähän vinoilua tää heti alkuun. Terve, terve! Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä? No, tässä kummallisempaa kuule. Eikö sä nyt enempää vittuillekaan, kun seks mä sun päälle turhaa? Sori. En mä enää voi lopettaa, kun mä aloitin. Vähän ehkä pitäis käydä eturauhasta tutkituttamassa, kun tuikku alkaa heikkenä ja nykiin tollain. Tässä iässä jo, mutta sitä se kaljanjuonti teettää. Eli mitäs me nyt tarvitaan? Ainakin toi. Ja toi. Sylinteri kantta ei kyllä oo. Otetaan noikin. Toikin. Ja nämä. Täällä vaihdelaatikko on. En mä tiedä, onko se hajalla. Näitä mä en usko, että me tarvitaan toki. Enpä se olisi kun about tonnin keikka, kun nää ottais kaikki nääkin, kyllähän kannattaa uusia. Tota mä en kyllä lähde osta. Jumalauta. Jokke saa meinaan muutaman kiljun juoda, että saadaan maksettua nää takas. Kato taas samalla, kun kerran ollaan täällä, että paljon ne turvakaaret maksaa. 5500, eli me tarvittais ainakin tää. Tuulilasikin saattoi mennä paskaksi siinä viime jaksossa, eli ehkä se. Kori, voi jumalauta, pojat, tästä tulee vielä kallis keissi. Lätän äkkiä menee, ne tuli oikein fyysisesti huono olo, kun katsoi, paljonko tässä taas rahaa tarvisi. Ei tässä tietysti paljon muuhun sitä rahaa tarvikkaan kuin Satsumaa ja vähän ruokaa ja kaljaa ja tupakkaa, mutta huonomminkin voisi olla, mutta voisi olla paljon paremminkin kieltämättä. Nyt on uudet osat ja pelit ja vehkeet. Ei muuta kuin kasausta kohti sitten. Yksi ongelma mulla oli. Mä en muista enää, että mikä ongelma se oli. Niin mä en tota ketjua saa veke tosta. Se ei lähe. Mä en tiedä mikä juttu siinä nyt on, mutta ei lähde mihinkään suuntaan. Oon kyllä yrittänyt aika monta kertaa tässä. Tässäpä meillä on varsinainen palapeli. Aloitetaan vaikka nyt noilla. Ei kai se on pakko jostain aloittaa, ei tää itsestäämme kasaankaan. Ikävä kyllä. No voi nyt perkele, Teimo soittaa, että jotain on tullut tai... No niin. Teimo kaupasta terve. No tää liive. Joo. Hei mua. Heippa. Ja se kuppipenkit varmaan. Eikös me semmoset tilattu? Täytyy nekin hakea. Huomenna sitten. Täytyis käydä kiljuakin myymässä.
Joten huomennahan me voitais kyllä se tehdä. Mä en muista, että onko siellä jotain muuta, että paljon ne maksaa kaiken kaikkiaan. Näin, tohonhan se tulee. Noin. Oliko sekin jollain? No varmaan näillä. Eiku noi oli männille. Ei se nyt saatana pyhällä hengellä voi kiinni olla siellä. Voi tietenkin. Pistoni kolmonen. Eikös ne lasketa. Jako päästä. Niin silloin tässä on kolmonen. Joo. No tämähän nyt alkoi sujuu. No niin kuin ei olisi mitään ongelmia ollutkaan. Ei näytä siltä, että mä olisin partin yrittänyt saada näitä tonne sisään. Ja tehän ette onneksi sitä näe. Te näette vaan sen, että ne on kiinni se. Miltä näinä nopeasti saa kasaan sitten, kun on oikeasti tarve. Nyt menee jo sylinterikansi kiinni. Eipä tässä tään iso ongelma ole tullut vielä. Pystykö mä noi venttiilit kiinni? Kai mä ne pistin. Sen näkee sitten. Tähän jo suorastaan loppu suoralla tää homma. No on siinä kyllä vielä aika paljon osa. Nää on vaan kaikki isoja osia, mitä mä oon pistänyt kiinni, niin näyttää valmiilta jo, vaikkei se tosiaan oo sitä. Jaa, tänne sitten vesipumppu. Vesipumppua ei ollut uutta tuo fleeteen. No ei vittu, se oli kiinni vielä tossa. Pä tietenkin. Olispa tää oikeassakin elämässä näin nopeeta. Todellisuudessa, jos tätä tekisi oikeassa elämässä, niin ainakin 10 pulttia olisi jo poikki ja 7 olisi niin jumissa, ettei ne lähtisi mihinkään ja näyttäisi olevan kaikki kiinni. Ainakin silmällä katsottuna. Tämän jälkeen tätä ei kyllä rangaista missään. Toi katto on vähän rutussa. Ei, on siinä tuulilasi. Ei kyviä. Juman kautta, vähän on ehkä pois paikaltaan. Kuka niitä nyt näkee? Vähän kytkimet ja nekin voi ottaa pöydälle. Aletaan olemaan vähän semmoisessa vaiheessa jo, että alkaa osat väheneen täällä. Mä oon pelaillut Unchartedia. Ihan piru hyvä peli. Ajattelin, että mä sitä mitään videoita tein, että mä pelailen sitä. Sitä on se nyt nelosta, mutta on mulla se seuraavakin niistä, niin katsotaan. Katsotaan, josko niistä joskus tulisi jotain videoa. Jos et ole ikinä pelannut ja sulta ne kirjastosta löytyy, pelikirjastosta, niin kannattaa ehdottomasti kokeilla. Viimeisen päälle mielenkiintoinen. No CS-ääkään kerännyt pelaa. Tai edes halunnut pelata, kun mä oon pelannut sit. Vesipumppulu on kiinni siinä. Pumppulun. Mä kautta. Tähän aika uhkaavasti näyttää siltä, että me saadaan tää valmiin. Oikeastihan nää pitäis kiristää tällä ristiin, mutta en mä usko, että tää peli välittää siitä. Eihän meillä ole momentti avaintakaan, että toivottavasti ei ikinä tuukkaan. Sehän tästä vielä puuttuisi, kun nää joutuis momenttiin vääntään kaikki. Nyt sit kun kytkin on perkele, että vittua kun sä sinne lensit. Saadaan se tässäkin pistettyä, ei siinä mitään, mutta aina kun jotain teet, niin puhelin soi. Saatana. Antero, vedä kätees mun puolesta. Mulla on aikaa sun hevon paskalles nyt. No sehän kippas sopivasti siitä. Saadaan toikin paikalleen, se ei siinä ollut viimeksi, kun mä unohdin sen pistää tässä vaiheessa. Enkä jaksanut alkaa availeen näitä uudestaan. Yksi osa vähemmän pyörimästä tuossa lattialla. No jos ja kun tätä moottoria kasailee, niin kannattaa tosiaan olla tää modi, mikä näyttää, minkä kokoinen ruuvi on kyseessä. Helpottaa meinaan aivan helvetisti elämää.
Kun ei tarvi arpoa. Ei tarvi arpoa, mikä sitä modin nimi on. Soap. Tämähän se on. Soap old size. Kannattaa ladata, jos ei oo. Ja aiot konetta kasailla. On kyllä niin ehdoton, että jos ei mulla sitä olisi, niin tämä video olisi yhtä kiroomista koko ajan. Yhtä viitu huutamista. Yksi asia meiltä puuttuu. Bensapumppu. Enkös mä senkin ostanut uuden? Mihkä hän on mennyt? En muista, oliko tässä, kun mä tulin, että onko se tallissa. Mä sen ostin. Koostanut. Ihan taatusti ostin. En minä kyllä sitä löydä täältä. Tää sinne. No ei oo täällä. Ei oo täälläkään missään. No voi nyt vittu. Antero on vedänyt vittu käteensä. Ei oo täällä alla missään, ei. Ostiks mä se? No pakkohan se on, että mä ostin sen, kun sitä ei oo tossa pöydällä vanhaakaan. Tossa on etupuskuri. No voi nyt. Miksi pitää olla näin vitun vaikeeta kaikki aina? Minkä ihmeen takia mikään ei voi mennä niin kuin pitäis? Ei oo auton sisällä missään. No voi vittu miten vaan. Pistetään nyt noi kiinni mitä on. Oi, aina kaikki menee päin sitä itteensä. Ja niin joskus voisi joku olla sillä tavalla, että hei, kato, tää on kunnossa, ei mitään ongelmia. Pakkoko kaiken on olla niin perkeleen vaikea. Noi, tähän siinä on kaikki, mitä me tarvitaan. Ärsyttää niin hitosti nyt se. No voi, tuosta on se Antero. Jätkäni. Hei, olen Simo Kumppani. No vedä sääkin händyys. Nyt tähän siinä on kaikki, mitä me voidaan siihen pistää kiinni. Voidaan me se tonne autoon heittää kanssa. Kyllähän me saadaan Niin tästä ei saa nyt tällä pistettyä. Ei, kyllä se vaatii. Norsu. Pistetään se nyt tonne autoon kiinni. Mä tiedän, että miksi mä oon edes yllättynyt. Niin kuin tässä pelissä olisi joskus joku mennyt niin kuin mä olisin halunnut. Mä en jaksa mukaan olla yllättynyt enää tästä. Mä olisi pitänyt saman tien arvata, että no jokuhan tässä nyt menee päin persettä. Ei tääkään nyt vaikea homma oo ikinä. Aika vähän tarvii, mitä useammin tää hommaan tekee, niin sen vähemmän tarvii vekslata sen kanssa. Muistaakseni täällä oli 3 korvaketta vaan. Mihkä se pitää saada? Ja se on ees niin justiinsa, vähän sinne päinkin riittää aika usein. No problemos. Se on nyt hänessä sitten. Se on siellä kiinni. Heittäkää mulle kommentti, jos te näitte, mitä sille bensapumpulle tapahtui. Oliko se edes bensapumppu? No on se mikä tahansa. Niin heitä kommentti, jos näit, mihin se meni. Ja onko mä vaan sokee? Koska sekin on ihan täysin mahdollista. Ei tässä enää nuoria poikia olla, joten aina on sekin vaihtoehto, että se on jossain täällä ja mä en vaan näe sitä. Mutta kiitos kun kattelit. Muista tykätä videosta, jos oot uusi täällä, tilaa ihmeessä. Tää oli JPela, se on moro.